Hyvää huomenta. Eilen meni Enclave läpi. Tänään voisi pelata sitten tuota Fahrenheit Indigo Prophecy-peliä. Ja tässä on semmonen juttu, että mä oon pelannut tän joskus aikoinaan Pleikka 2 läpi. Mut siitä on aikaa. Siitä on niin paljon aikaa. Choose to select new. Yes, game controller. Koska tässä on niitä quick time eventtejä, niin tää voi olla hitosti parempi. Axis left, right, up, Y. Second axis, jaa. Switch character B. Mental state, back. Special X. No kai tää on... Mä oletan, että nää on nää defaultit ihan jees. Fuck, what happened? Toivottavasti peli ei jumahtanut. Audio nyt saa olla alkuun tommosella tasolla. Auto detect graphic level medium. No mä voin sanoa, että ne vois olla high, mut ihan vittuun sama. Ihan vittuun sama. Mua kiinnosta grafiikat muutenkaan. Autosave on difficulty level normal. Kyllä. Nev Movie. No mennään nyt tutorialin kautta. Ei tuu mitään yllätyksiä sitten. Hi, my name is David Cage. I'm the writer and director of Fahrenheit. I just thought there's a few things you should know before you get started. I'd like you to meet my friend Bob. You'll be controlling him while you're learning. Let's begin with something simple. Eikö tässä ole mitään subtitleja? Mä voisin sanoa, että subtitlet mä kyllä haluaisin ihan vaan, koska ikinä ei tiedä. Ei oo subtitleja vissiin. Ait, selvä. Hold down the A button and move the left analog stick to run. Perfect. Now you know how to move about. You're also going to have to be able to observe your environment. To do so, you'll have direct control of the cameras. Come on, give it a try. Näin. Okay. You can also look around you and see exactly what you want to see. Tosi outo, kun mä on tossa edessä tää mun hahmo, mutta sit mä voin katsoa sen taakse maahan. You'll also have to interact with your environment. Go to the door. Missä on door? Go to the door. Where's the door? Menen puolapuihin. Tossa. Se olikin tämmönen. Do you see the symbol at the top of the screen? It indicates the movement you have to make to execute the action. Do it slowly to really feel you're controlling your character's hand. Go ahead. Yes, I'm feeling to control my character's hand. Yes. Wow. Tai niin täältä niin tyhmä peli, tässä voisi tämmösiä kaikkea. No, menestys sisään. Kun toi pysäyttää ton liikkeen silleen, että se palauttaa sen. Ja sit voi jäädä siihen jumittaa. Parempi vaan painaa se suoraan pohjaan. Fahrenheit has action sequences where your character's life will be in danger. I'd better explain this to you. Kuivuu silmät näin jälkeen. Go to the rip stall. When this symbol appears at the top of the screen, it means your character is gonna have to make a physical effort. You'll see, you'll be exhausted too. You have to press each side alternately and regularly if you want to succeed.
Oh, looks like you need more training. Try again. Noin. Hey, not bad. Now for something a bit more difficult. You're gonna find yourself facing all kinds of dangers in Fahrenheit. You're gonna need a cool head and good reflexes if you want to survive. Let's see how it works. Push the analog sticks in the directions indicated. Yeah. No just tommoset, noista tulee vahingossa painettua alas, kun pitäisi painaa oikein. Menee vähän vinoa. Now we can move on to something else. You can also choose what you want to say in the dialogues in Fahrenheit. Let's give it a try. What do you think of my friend Bob? Use the right analog stick to make the movement corresponding to the word you want to say. Hey Bob, did you hear that? Right, I see you've got the hang of the dialogues. In Fahrenheit, you'll only have a limited amount of time to make up your mind, so you'd better think fast. Now, let's talk about your mental health. In Fahrenheit, your actions modify the psychological state of your character. Each time it changes, the symbol will appear on screen. Take care of your character, otherwise you may fall into depression, madness, or even commit suicide. Oh, I nearly forgot something important. In Fahrenheit, you'll be able to control all the main characters. Be careful. Your every action will have consequences for the story. A word of advice, think before you act. That's it. I've told you everything I know, or nearly everything. There are still lots of things to discover, but I'll leave you the surprise of finding them for yourself. Now it's up to you to play. And be careful, you're entering a world where anything can happen. Jaha. Quantic Dream. Asper. Present. Things are never quite what they seem. We think we understand the world around us, but we really only see the outside, what it seems to be. I used to be just like you. I believed in humanity, the newspapers, soap commercials, politics, and history books. But one day, the world kicks you in the teeth, and you don't have any choice but to see things the way they really are. My name is Lucas Kane. My story is the one where an ordinary guy has something extraordinary happen to him. Maybe it was supposed to happen. Maybe it was my destiny or my karma or whatever. I know one thing for sure. Nothing's ever going to be the same again. Fahrenheit. Onpas It all tiheä started lumisade. right here. Where else could it happen? New York, capital of the universe. The chessboard destiny chose for the last big game. I was just another pawn living my pawn's life. Until that night, when my life descended into chaos. Yksi lintu lentää vaan täällä. Hei, Angelo Badalamenti. Mä en muistanut, että Angelo Badalamenti on tehnyt tähän soundtrackin. Aika kova. Sen on pakko sitten olla kyllä hyvä.
Jämäkkä aloitus ainakin. Vitsi, kutiaa korva. Possessed. Tai ainakin näytti siitä tosi vahvasti. Ja sitten kun Silent Hill pikkutyttö pyytää kättä. Ja Korppi kattoo tuota. What have I done? Tehtäväni kauhun tuojana on valmis. Voin lähteä kotiin. I didn't want... It was like a dream. Puhe mun paska, poliisi. Quick. I've got to get out of here, but before somebody comes in here. When this icon in the upper right corner is on screen, your progress is automatically saved on the hard drive. Siis mä voin kertoa, että tää ei tuo yhtään immersiota sitä, että ihan niin kuin mä ite raahaisin tuolta, kun mä hakkaan jotain vasen oikea ylänappia. Ei mitään pahalla. Hihatkin laskeutui, kun pesi kädet. Jumalauta. Out of order. Out of order. Kaikki hihat kääriytyi yms. Vaan vetäis. Ota kondoomit siitä. Speedex. Empty. Perkele. Ei päästä nusauttaa. Käy kusella vielä. Noin. Eikä me lähdetä menee täältä. Pitäisikö tälle tehdä jotain? I'm bleeding. I must have cut my wrist with the knife. Both of my forearms are cut too. Voiko sä ottaa se saatana mopi enää? No mä lähden menee. Moikka moi. Ikkunasta vai tästä? Mennään tästä. No avaa nyt se ovi. No vittu avaa se ovi. Ei tätä voi painaa hiljaa eteenpäin. Se siitä immersiosta. Ei, mennään ulko-ovesta smoothisti. Hello, you've reached Marcus Cannon. I'm not in at the moment. Please leave a message after the beep. Markus. No mistä minä tiedät, että toi olisi voinut laskea mun mielenterveyttä? You got a problem, pal? You wanna take a picture? Excuse me. Yeah, that's right. Get Ei out. saisi jutella kenellekään, nämä laskee mielenterveys heti. Yhtään epäilyttävä tää jätkä, kun tää... The waitress. She noticed something. I'm done for.
Pako! Hey, sir, your bill! Ai niin, Get out se oli of this mun neighborhood lasku. before the police get here. Se oli mun lasku. Mä luulen, että se oli jonkun randomin lasku, mitä mä vaan I tuijotin. live too far away to walk. I have to find another way to get back home. Mut se olikin Se olikin mun lasku. Mun olisi pitänyt maksaa se sieltä. Ai niin, sots, hei. Vitut. Missä tää on? Joku millä mä pääsin kotiin. Taxi! Taxi! Nobody goes anywhere. Mistä mä olisin tiennyt, että se on mun lasku hitto? I'm going to have to ask you to stay calm and wait here for the police to arrive and take your IDs. Mikäs koodit on Vietnam veteraani tuolta tuli? Jumami teretee auto. Eli ei siis ole. It's diner. That's it. Why do they always wait for me to go on duty before they start killing each other in the middle of the night? Tyler, somebody gets murdered every day in Miksi tää kaikilla on reisitaskuhousut? Especially when I'm on night duty. It's as if Tuolla every on ihan psycho kauheet in the paita city has vielä. it in for me. Miksi toi moottori näkyy tosta tolle? Ja miksi siihen ei osu lumi? No totta kai se sulaa. Vittu mä oon tyhmä. You're the boss, Carla. Kyllähän siitä lumi sulaa ympäriltä. Täällä me nyt mennään. Okei. Okay. In 5 years on the force, I've seen some murders. But you never really get used to death. You just learn to live with it, that's all. I still don't know if it was fatigue, or cold, or something else. But I clearly remember the bad feeling I got when I walked into that restaurant. As if some part of me already knew that this time, something was different. This time something was different. Kenkin pettynyt tähän, ei saa muka tekstityksiä. How's it going, McCarthy? Evening, Inspector. I've been waiting for you. Hey, Tyler. Hey, Martin. So, what happened? Homicide. I found the body in the toilets. I had to go before I went home. What were you doing here? Were you on duty? I wasn't. I just happened to be here when the murder happened. I like to come by here after work. Kate's coffee is the best in the East End. Do we have a suspect? A client left just before I found the body. To top it all, he left without paying. Kate tried to talk to him, then he left. How was the victim killed? With a blade, from what I could gather. But we should wait for the autopsy. Is the body still there? The boys from the morgue were waiting for you to get here before moving it. Nobody's been in the toilet since we found the body. Is that the waitress over there? Yeah, Kate Morrison. I think we should interrogate her. If you don't mind me saying, go easy on her, Inspector. She's still in a state of shock. Which table was the suspect sitting at? Oh, he was sitting at that table over there. Thanks for your help, Martin. It's late. I think you can go home and get some sleep. I'm gonna wait until you're finished with Kate, if you don't mind. I want to make sure she gets home okay. When this symbol appears at the top right of the screen, you can switch characters. Press the B button anytime to switch characters. Niin mä voin olla tää Jojo jäbä ja sitten tää. Okei. Okay. Cup of coffee, Inspector? That's sweet, Martin. Maybe later. Se on makeaa, Martti. Ehkä myöhemmin. Mä nyt välttämättä haluan istua siihen pöytään. Paitsi jos syön on jämät. Kate? I'm Inspector Carla Valenti. I'm in charge of the investigation. Carla Valenti. Would you mind answering a few questions? No. Go ahead. Have you been working here long, Kate? It'll be 11 years next month.
I've seen all sorts in this place. Down and outers, junkies, you name it. The till's been robbed a few times, but murder? That's a new one. Poor Johnny was such a nice guy. Did you know the victim well? John was a regular. He came every Monday. He always ordered the same thing and left a nice tip. What was he like, Kate? Do you think you could describe him for me? I only saw him for a few seconds. I guess he was about average height, fairly young. That's all I can remember. What was the man doing before the murder happened? He was there for a while. He was reading, I think. Tässä pitäisi olla Do you know whether the victim had any striimissä se, että näkee mitä nappeja painaa, niin näkis mitä mä painan. John was just a nice, normal guy. I can't Ei see jaksa why laittaa. anybody would want to kill him. Was John here alone? Did he speak with anyone? John always came alone. We chatted a bit, the weather, his job, the usual stuff. He never talked to anybody else. Kylläpä nyt on limaa. What happened before the murder? Did you notice anything unusual? No. It was just a night like any other. Can you tell me what you saw? There weren't that many people tonight. It's usually pretty calm during the week. I was just chatting with Martin at the bar. I didn't even see John get up. Toi Martin vetää kyllä kunnon mutkaa kahvia. You have to try to be strong, Kate. I know that this has been a shock for you, but you're the only one who can help us find the suspect. My shift was almost over. I was just chatting with Martin at the bar. John got up and went to the restroom. The man must have followed him. When he came back out, I noticed that he hadn't paid his bill. I'm careful, because that happens a lot here, people forgetting to pay their bill. What happened next? The guy just ran off without paying. It wasn't until Martin found John's body that I realized... Did you happen to notice anything strange about the suspect's behavior before he went into the restroom? No. Wait, yes. I remember something. I came back at one point just to check whether he needed anything. He didn't answer me. He just stared straight ahead. It was weird. I didn't push it. I thought maybe this guy is a little crazy. God, if I had only known. Do you think that you would recognize the suspect? I'll never forget that face. Perfect. Do you think that you could come down to the station tomorrow and help us construct a likeness of the killer? Yeah. I'll do whatever you think I can to help catch him. Thank you very much for your help, Kate. I hope you find the bastard who did it. Hyvä, kun toi People like that just Karra menee aina tulee vähän eteenpäin painuja. I promise you, we'll do everything in our power to help you. Go home now and try to get some sleep. Martin will make sure you get home okay. Yhtään auta noi satsumat, mitä tossa veteli ampaaksi. Tohon limaa. Eikä myöskään sekään tää herännyt justis. Nyt se nousi. Here's his fork, but where's the knife? Onks toi pihvi? Vai onks toi joku helvetin munuaine? Mikä tossa on tossa lautasella? A cup of coffee and a soft drink? That's weird. He's a caffeine addict, or else he wasn't alone. A book. The Tempest by Shakespeare. If this is his, it's a pretty weird book for a killer to be reading. Garrett, there's a book under this table. Why don't you check it out for prints? You got it, Carla. Well, the coffee's not on the bill. Frank, can you verify all of the calls that came through this phone tonight? You got it, Carla.
You got it, Carla. Vähän kahveeta. Miksi se kaatui tolle sivuttain tosta, kun siinä on nokkakin siinä pan... Mitä helvettiä. Äsken sanoi Martinille, että ei kiitos kahvia, mutta sit ite vetelee tää. Ota vähän uudestaan. Uudet sufeet. Enää ei nouse. Mieliala. Sitten ryöstetään kassa. Ei pysty. Ikävä kyllä. Vitsi, tää peli on huonosti tehty, kun tässä vaihtuu kamera. Yleensä tämmöisissä peleissä, kun kamerakulma vaihtuu, niin sä pystyt painamaan samaan suuntaan, se jatkaa matkaa, mutta tässä pelissä ei tunnu toimivan kovin hyvin. Se jää vähän niinku invertiksi päälle. Sitten käy tolleen tosi helposti. Ei Jeesus sentään. Hey Garrett. Hey Frank, how's it going? Hey, Carla. Hey, Carla. So, you guys find anything? We took some samples here and there. We're almost finished. We were just waiting for you before we took the body away. Okay, let's take a look. Blood on the mop. The killer must have used it to clean up the mess. Why would he risk getting caught to do that? Varmaan just, että ei halua jäädä kiinni. Why is there blood here? Did you find anything? Possibly. I don't understand why there would be blood here. Maybe it belongs to the victim. Not likely. Get Garrett to analyze it, and we'll know for sure. You ever consider a career in plumbing, Carla? You ever consider a career in comedy, Tyler? Hey, everybody says I'm a very funny guy. No trace of a struggle. Several wounds on the left side of the chest and the area of the heart. They appear to be knife wounds. A table knife covered in blood. Obviously the murder weapon. Killer used his silverware to stab his victim? That would seem to indicate that the murder wasn't premeditated. Tyler, I want you to verify that Garrett has lifted the prints off this knife handle. Have him check out the blood on the blade as well. Okay. Onko siinä nyt kaikki sitten? Man, stab some dude in the toilets? You gotta be crazy. This guy took a big risk. Pitääkö tässä mennä tällä toisella hahmolla väkisi? Vai voiko mennä tällä hahmolla pelkästään? Kenelle tää oli juttelemassa äsken? Tyler's been my partner for almost a year. He grew up with the gangs in the Bronx before he decided to join the force. Sometimes he's unpredictable, but he's a good guy. Did you find anything, Tyler? For that, I'd have to be able to keep my eyes open. Keep up the good work, Tyler. Onks täällä jotkut omat jutut? Nyt toi saa räplätä puhelinta. Jou, heti otit puhelimen käteen. Instagram auki ja kissakelat. Katsotaan, onks täällä jotkut omat jutut. On näin. Ja panomusiikkia heti. Can you shut that thing off? We're on a murder site here. Hey, I just thought I'd chill the atmosphere a little. Okay, it's off.
I better turn this off before Carla pops a vein. Oli ihan vitu tyysää, istuin tossa joku 15 minuuttia. Jumalauta, taasko tossa ajetaan jotain nurmikkoa tossa ulkona? Eikö toi mopo? Mietinkin. Ei okka. Ei ihan oikeesti. Nyt on syksy. Ei tarvitse niinku ihan koko aikaa tai nurmikkoa nää leikata. Syö. Steak and fries. Looks like he barely touched his food. Martin says this was the guy's table. Ota säkin kahvia. Ciuffetto. Tää kävelee tosi rennosti tuolle puolta toiselle heilue. Hey Garrett, Carla wants you to verify 2 or 3 things. Don't worry, I wrote it all down on this paper so you wouldn't forget. I had a feeling that Carla was gonna keep us up a little longer. You look hammered, Tyler. Yeah, this is my 3rd night on call in a row. You know me. Tää alkaa haisee joku If I don't pennakin get my beauty sleep, get Zombie City. You should be leaving pretty soon now. You don't know Carla. She's capable of keeping everybody Mullahan up on to ikkuna jo breakfast. auki. Ja tuu lehtipuhallusta, siis oikeesti lokakuussa. Stubborn girl I ever met. Mitä tuu väliä, jos jossain asfaltilla on lehtiä? Herran jumala sentään. Onko 300 miljoonaa vuotta jo ainakin? No okei, ei tää kotikatu nyt niin vanhaa, mutta kuitenkin. Kauhea kärtsäys. Niin löydätkö sä täältä jotain uutta? Paljan käsihän tonne. What exactly are you doing, Tyler? I'm checking for clues. What do you think? Paljan käsihän tonne kannattaakin tosiaan tunkea. Boo. Boo. Ei tapahdu mitään. Bizarre. What? Well, he still has his credit card and $100 in cash on it. I guess the killer wasn't after his money. Do you know if anyone has contacted the family? Not Ja as far vessa ei as I vedä know. kunnolla. Oh, right. I get it. I'll take care of it. Ai ai ai. Kusele siinä. Tyler? What? This is a restroom, isn't it? No. This is a crime scene. It's cool. I'm done. Must be all that coffee I've been drinking to try and stay awake. Kara laski ihan sikana. Mä pesin kädet, niin sen moraali Hey, I nousee. think there's some blood in the sink. Maybe the killer washed up before he left. Yeah, could be. Tota ei sit ois voinut huomata ilman, että mä kusen eka. Mun piti kustaa, että toi näkee tonne. On selvää. Eiköhän tää ollut tässä. Boys and girls. No niin, kusi Tyler, nyt lähdetään pois. You ready to go, Tyler? I think I've seen everything I need to see. Are you sure? We can take another look around if you want. No, we're good. Let's head home. Okay, let's bust. It's time to get back to the car. I'm dead tired. Musta ei kyllä tunnu yhtään, että mä avaan noita ovia, jos mä painan jotain tattia ylöspäin. Ei mikään pahalla pelintekijät, mutta
Ja sit en mä oikeassa elämässä harrasta tosiaan mitään fyysistä aktiviteettia silleen, että mä vuorotelen tai jalkoja nostelen ylös alas. Tai mitä se pitäisikö simuloida se 2 ylänapin painaminen. Kylläpä tätä nyt fiilistellään. Kun on Woody Allen toi tyyppi, joka tapettiin. A nightmare. It was all just a horrible nightmare. I didn't kill anyone. Vai tapoinko sittenkin? I wasn't dreaming. It all really happened. Ei vissiin mihinkään kovin pahaan kohtaan siellä käteensä sillä veitsellä sohinut. Koska ei ole aika taju lähtenyt vielä. Notice reads, don't take with alcohol. Let's take alcohol. Let's find some alcohol to mix up with the pills. Hello? Lucas, it's good to hear from you. I thought I called to find out if maybe you wanted to go to Mom and Dad's tomb together. And to be honest, I thought it might be a good excuse to get back in touch with you. I need to see you, Marcus. I'm in big trouble. What are you talking about, Lucas? What happened? I can't really talk about it on the telephone. It's serious, Marcus. I'll meet you in half an hour at the park. See you there. Nyt sitä viunaa. Ei saatana vaan maitoa. Missä on viinat? Sä mainitsit viinat. Ei, duck soup. Oh, thanks. Ei se auki sai tovaa. Mikä toi jo? Bonus plus 5. Aha. Älä sitä avaa. Täällä on ihan sikana duck soupia kaapeissa. Vesilasi on ihan hyvä. Joo, selvä. Miksi tossa ei voi lukea, että water tai jotain? Miksi pitää näyttää tämmöistä epämääräiseltä vesilasilta? Eikö sä voi avata kuin 2 kaappia? Aha. No missä ne sun viinata? Ei, kyllä se on vaan toi sama kaappi. Mä en nyt suostu uskoa. 2 kaappia, jotka tää voi avata. Nyt kyllä jätkä. The keys to my apartment. I'll grab them when I'm ready to leave. Okei. On pakko olla viinaa jossain. Sitä viinaa. Käsidesiä vessasta. Se on yksi vaihtoehto. My arms are covered in blood. I need to take a shower before I dress my wounds. Oi helvetti. Ja menepä bokserit jalassa suihkuun. Itse olisin ehkä ottanut ne pois, mutta ei kai siinä.
Okei. Jätkä kävi just suihkussa ja pesi naamansa. Ei, sääkutti kun väärä suunta. Op. Ja op. Aika jämäkät siteettäkin tosta noin vaan. Noin nopeasti vielä. Tai no ennenkin tappaa ihmisiä. Käppä pesemässä kädet. Toi boxer näyttää kyllä siltä, että niissä ei minkäänlaista sepausta tuossa edessä. En tiedä minkä läpi se sen pippelinsä kaivo. Piti pestä kädet eikä naama. Niillä kusikäsillä. Ihan sama. Älä sitten käytä jotenkin epähygieninen sika. Tässä oli jotain, että pystyi kuuntelemaan niitä messageja, missä se puhelin on. Tässä. Yesterday, at 7:30 p.m. Lucas, it's Tiffany. I thought maybe I'd pop over tomorrow night after I leave the hospital and pick up a few things. Well... Vähän mölöö. Joku Tiffany soittelee. Oi, maidosta sai pussaa. No. Taisi laskea saman tien. New York police, please open the door. Get ready. Oh fuck. Hey, what's that? Stay where you are and put your hands in the air. Tää tapahtuu. These images in my head. I must be losing my mind. Clothes that I was wearing last night. They're covered in blood. I better not leave them there. Pitäisikö ne lakanatkin hakea? Sheets are full of blood. I can't go back to bed. I'm not tired anyway. This will hide the blood in case anyone comes in the room. I'll change their sheets later. Aha. Hey, you're listening to KWS 605. Nietzsche lukee Thus Spoke Zarathustra. Hi, Cindy. Eikä toi niin maalata. Thus Spoke Zarathustra by Nietzsche. I've read it so many times I know half of it by heart. Lukee Shakespeare, Nietzsche, kun on lukiointellektuelli. My parents, Marcus and me, before the accident. Sartre myös tossa Age of Reason. Oliko siinä joku Kurt Cobainin päiväkirjatkin? Voi jumalauta. Kunnon lukiointellektuelli. Dataapa vähän. New York police, please open the door. The police. They know. They've come to arrest me. Näyttäkää mitään nyt pitää pidättää. Police, open up. Just a minute, I'm coming. I can't let them find any evidence linking me to last night. I've got Just a couple minute, seconds to I'm hide nagging. everything before I get the door. Peli kaatu. Peli kaatu. Just a minute, I'm coming. Daddy.
Näinpä tää kaatuilee. On tosi kiva juttu. Palli. Blaly. Missähän mä joudun aloittaa nyt sitten? Blue. Ai tästä kohdasta, oipas. Mun pitää katsoa jossain vaiheessa, onko toi Kurt Cobainin päiväkirjat oikeesti. Pistä nyt sitä vaatetta päälle. Just a minute, I'm coming. I can't let them find any evidence linking me to last night. I've got a couple seconds to hide everything before I get the door. Kaikki on jo kunnossa. Mitä hätää? Sir, this is the New York police. I must insist that you open this door immediately. Miten se avaa se? Miksi tossa ei oo... No. Just a second, I'm looking for the keys. Että pitää avata sisältäpäinkin avaimen. Mä lähden ikkunasta kohta pakoon. Näytti hetken, että tää kaatuu taas. I'm sorry to make you wait like that. I was in the shower. Are you Lucas Kane? Yes. Mr. Kane, the neighbors heard yelling from your apartment. Is there a problem? Oh, yeah, that was me. I cut myself on some broken glass, and I freaked out a little. Fortunately, it wasn't a really big deal. Would it be all right if I took a little look around your apartment? Whatever. Go ahead. Whatever. Go ahead. What happened to your wrist, sir? I told you I had a stupid accident with some broken glass. Holy cow. When you cut yourself, you go all the way, don't you? Thank you for your cooperation. Sorry to have bothered you, sir. You know how it is. With everything that's been going on, we prefer to be careful. I understand. Go on, Mr. Kane. En tiedä, olisiko tuo oikeesti joku helpotus vai alkaisiko ahdistaa vaan enemmän kuin poliisitkin alkaa käymään kämpyyn. No niin mennään katsoa se Kurt Cobain homma. Ja mä näen sen. Ei näe enää oikein kun toi ei ota tuota kuvaa käteen. Mut mun mielestä siinä oli Kurt Cobain Diaries. Mikä on kyllä läppä. Shakespeare, Sartre, Nietzsche ja Kurt Cobain. Pistäis joku hyvä ja kung fu kirjakin. Otapa kitara käteen, revitellään vähän. After what happened last night, I'm not really in the mood to play the guitar. Yes, you are in the mood. I'm in no condition. My forearms still hurt.
Ja jos tää tämmöstä paskaa kuuntelee, niin ihmekä, että Cobain kirjakin löytyy. Corpay. Hei, onks siinä viinaa? Viunaa. Hyvä masentuneen näköinen jätkä. The body of a man was discovered in the restroom of an East End restaurant. Nyt alkaa masennus taas syvenee. Was stabbed several times with a steak knife, while just yards away, other customers were calmly eating their meals. Investigators are already on the trail of a suspect who fled the scene just before the body was discovered. Police have no other comment for the time being, but stay tuned for updates into this. Paniikki. Ei. Ei. Ja nyt tulee joku ring-tyttö tuolta ulos. Ja sit taas hyvän näköinen, kun tommosen jälkeen istuu tolleen, tuijottaa tyhjyyttä ja kuuntelee tätä paskaa. Kun on murkarokkia. Ja hän tässä tapaan sitä veljeä. Varmaan kaikkiin tuoliin tarvii istua. Sanomalehdestä vielä vähän miinusta. Massacre in East End restaurant. An especially horrible murder was committed last night in the restroom of a local restaurant. The killer is a man in his 30s of average height with brown hair. Police are already searching for the man and will be releasing a composite sketch in the next few days. Lucas Kane Park, Carla Valenti Police Station. Mä pelaan Carla Valenti. I've got this really bad habit for a cop. Once I start working on a case, I can't think about anything else. I'm exhausted. I haven't gotten a wink of sleep all night. Something's bothering me about this murder, but I just can't seem to put my finger on what it is. Kun on työnarkomaani. Vähän väsyttää kyllä itseäkin. Tuli nukuttua kyllä 7,5 tuntia. Hi, Carla. How you doing today? Helvetin iso patukka tuolla jätkällä. Is Tyler here yet? No, not I know of. So, ready for that big retirement? Working on it. Meinaa kun katsoo mikä tuolla on vyöllä, niin tuolla kyllä niinku vyö kuoliaaksi aika helposti jonkun. Ei sillä, etteikö sillä normipatukallakin niin tekisi, mutta toi on tommonen, että pikkasen losauttaa, niin se on siinä. Vitsi, mä vihaan tätä ohjausta tässä pelissä, että ei toimi ollenkaan hyvin. Bonus 10. Mitä noi on? The door leading to the basement. I have no business down there right now. Aina kun niinku pääsee kamerakulman vaihtoon, niin pitäisi päästää hetkeksi noin liikkumiset pohjasta.
Taas kahveita, kun sä tykkäät siitä niin paljon. Siis eikö toi missään vaiheessa toi kone laittanut siihen kahveen, se vaan tippu kuppi? Vai tuleeko ne valmiina annoksina tolleen? Tosi hämmentävä. En mä tiedä miten Amerikassa tommoset... Tyler on varmaan jossain kutemassa. Nobody here. Nobody here. Nobody here. Nobody here. Nobody here. Hello, Inspector. Nobody here. Nobody here. Nobody here. Nobody here. Hi, Frank. Hey, Carla. Sleep well? Sleep's a waste of time. I'll have plenty of time to sleep when I'm dead. Carla. Todella huono elämän asenne siinä. Captain. Hi, Carla. Enjoy your diabetes at age 30. Carla. Nobody here. And nobody here. Hey, Carla. Can you tell your partner to pay me back that $100 he owes me? I've been waiting 6 months for it now. Can't help you there, Jeffrey. Talk to him about it. He's been avoiding me like the plague. Plus, you know, you're the only one he listens to. Catch you later, Jeffrey. $100. Kauhea itku semmoisenkin summan takia. Nämä on varmaan kaikki semmosia, että kukaan ei vastaa. Nobody here. Nobody here. Kenen kanssa sä voit jutella? Kenenkäkaan. Aha. Aika huonot välit työyhteisössä. Mä tuun tähän jutteleen. No, ei nekään halua jutella. Tää ei oo kovin suosittu täällä. Okei, no mä menen tänne sitten. Hi, Carla. Hi, Garrett. Oh, wait, Carla. I got some results back on the tests we did for that restaurant murder. Great. As soon as Tyler gets here, we'll come and see you. Okay, I'll be at my desk all morning. Mitkä hiton työvaatteet tollakin on? Aha. En tuomitse tätä poliisilaitosta niiden perusteella, vaan tuomitsen ihan vain sen takia, että se on poliisilaitos. Takki naulaa ja menoksi. Työpöytä, siinä tapahtuu asioita, ei mennä siihen vielä. Tästä työ joku keltainen. Tuo. Basketball. Tyler still hasn't gotten rid of this basketball. Funny, I thought I'd been pretty clear. Tyler hates it when anyone touches his stuff. Aha, onks toi Tylerin pöytä? Jaa, mäpä menen sinne sekoileen sitten ekana. Onks toi tulostin? Vai mikä toi on? Tässä voi tälleen katsoa. Eikö toi, vai onko toi joku fax machine? En tiedä, todella high-techin näköinen. En mä voi mennä Tylerin pöydälle. Mä ihan paska. Ois voinut vaihtaa sen taustakuvaksi vaikka joku hentai-kuva. No joo. Pientä pränkkiä. Ai mun piti soittaa sille. Mähän sanoin, että se on kutemassa. Tuo laavalamppu näyttää sieltä, että siellä olisi pökäle. Oh, shit. Get a move on. The waitress is coming this morning to flesh out the composite on the killer. I'm on my way. Nyt mun pitää vaihtaa sitten tohon, pelata se
pelata Tylerilla niin sanotusti aamupäivä. Boom, boom, boom. Pitäisikö olla high-tech näppäimistä? Valium. Valium for less. Cheaper Valium. Ihana, kun tässä on roskaposti. Hi, from Tommy. Hi, Carla. I'm sorry I wasn't able to give you any news for a while. I've been very busy with my job. I'll drop by your place as soon as I can to tell you about my latest adventures. Lots of kisses. Tommy. It's No all title. happened before. Kirsten. What's that supposed to mean? Epäilyttävä sähköposti. New York municipal elections. Donatello embarrassed by rise in crime. Weather, more snow. World, Pakistan, the ultimatum ends today. Pakistan, Amerikka, tense meininki. Kirsten. Classified file. So, it's a name associated with a case. Miten voi yksi keissi löytyä poliisin tietokannasta Kirsten nimellä? Vaan yksi. Mä kysyn. Mä niin vaan kysyn. Kyllä nyt vähintään 2 uusiota. Classified file. Classified pitää siitä kysellä sitten jo. It's a name associated with a case. Oho. Too bad. Mites toi tommosen ruutuun? Tosta napista. Ai tuus nyt pois sieltä. Ei tosta voi katsoa tolle. Okei. Lives 3. Bonus points. Bonus unlocked. Story completed. Elapsed time. Tyler's apartment. Nousepa ylös nyt se, että sonni. Kattokaa tätä ihan selvä kakkapökäle tuolla laavalampussa. Let's stay a little longer. Sorry, babe, but I really gotta go. I'll make some coffee. Okay, I'll grab a shower, get dressed, and I'm out of here. Mikä tää knackered, kun tää vaan. Meipä siihen pallotuoliin vähän hengaa. Oh yeah, baby. Miksi nää istuu kaikki jo tolleen masentuneesti rysyssä? Miksi toi voi tossakin nojata silleen chillisti? Se on pallotuoli. Ei, suihkuu pitää mennä eka. Hey, you're a good-looking guy, you know that? Yeah. I know. It's broad daylight outside. I think I'm a little early. A little early. A statuette of Socks, one of the characters in my favorite video game. Man, I love watching her when she's sleeping. I've known her for 2 years now. She still rocks my world the way she did the first time I ever saw her. I thought you were in a hurry. Hey, I always got 2 minutes for you, babe. Only 2 minutes? Aloin sitten paukuttaa sitä. No niin. Soitapa sinne nyt, että nyt loppuu se paneminen. Hei, Jojo. It's completely idiotic, but it helps me think. Nice. Tähän osaa
Enemmänkin jojotrikkejä. Meneekö kaikki vituiksi nyt? Hop. Hop. Oi. Oi oi oi. Ärsyttää kun tossa on niinku noin nuolet tolleen ylös alas, mut sit sun pitää painaa vielä sivulle. Tosi hämäävä. No miten se ei mennyt oikein? Tätä mä vihaan tästä stattia tossa kyllä. Meni varmaan yläkulmaan just vähän. Ei mennyt taaskaan. God. Pitää enemmän painaa vähän alakulmaa kuin yläkulmaa. No mitä paskaa? Miksi se mene oikealle? Eikö se oppukaan oikealle siinä? Hop. Hop. Se on tommonen maailmanpyörätyyli. Pitää vetää niinku 180 tuolla tatilla. On kyllä äkäinen aikaraja. Oi, maailmanpyörä. Mä kyllä tykkään silti tosta, että toi yrittää tässä tehdä jotain kehtoa. Tai näyttää sieltä, että se tekee kehtoa, mutta sit se ei lähdekään tekemään sitä. No, etköhän sä et osaa. Sä et osaa tehdä mitään muuta kuin maailmanpyörä. Nice. Tyler is still not here. I better No try ei to kai give him a ring. se on panemassa. Nyt loppui se Jörniminen. Yeah, Carter, I'm on my way. Yeah, I know. No, I just had a little problem, so I'll... Yeah, okay, I'm right there. No semmoinen juttu, että jos 8 aamuna haluaa harrastaa aamuseksiä, niin... Whew, girl. Okay, this time I really am out of here. Jos pitää 8 olla töissä ja haluaa harrastaa aamuseksiä, niin pitää herätä vähän aikaisemmin. Sepä näkyy elää varmaan 9 to 5, ja tää oli 9.04, eli tää on 5 minuuttia myöhässä, tää on vähän kireä toi karrakin kyllä. Damn boy, looking good. Onko se 2 ovea tässä huoneessa? Mä en pääse ikinä täältä pois, mä menen banemaan. Nyt mä voin enää tää niinku ignoraa ton ihan täysin. Tuon katakärkkäisen näköisen naisen. Tossa on ovi. Tossa on ovi. Okei, tää ei oo mikään vessa ainakaan. Mä oletan, että niinku makuuhuoneessa on vessa, jos tuolla ketä ovi. Hello, kata. Mä en tiedä, missä meidän vessa on, anteeksi. Mä oon vähän kujalla tänään. Tuo. Oh yeah. I found the bathroom. I'ma take a shower. You put the coffee on. Tämäkin meni bokserit jalassa suihkuu. Tuo on kortti tuolla suihkussa. Tuleeko tää nyt tänne vessaan kanssa? Ei. Mä edelläkin tunnistan, että ovi. Musta ovi on vessaa, vihreä on keittiö. Tai olohuoneessa. Tää on kyllä pikkasen retron näköinen koti. Eikä se väärin oo. Damn boy, looking good. Aamukuset. Tosi iljettäviä miehiä tässä pelissä, kun kukaan ei voi kuusta istua. Tosta mennään roiskuu automaattisesti kaikkia. Onks tuolla puuta noi vessa istui? Kauhean. Eikä tääkään pese käsiä. Voi kusigangsterit.
Joo, sinne sitten aamukahvia juomaan kusikäsi. Vörjät. Sitten varmaan laitat sen ruman sinisen paidan vielä päälle. Kyllä. Mikä siinä oli? Siinä tuli 2. Hyöryttyä peikko tässä ei aina hahmota noita, mitä tuohon ehtii tulee. Tää on joku Jimi Hendrix-fani. Selvästi. Laitapa soimaan jotain. A collection of Motown albums. I wouldn't swap them for CDs for all the gold in the world. Upeeta aikaa, kun ite on siis CD-ihmisiä, mutta tää vaan ei vittu vaihdan CD. Sitten nykypäivänä ei se ole enää CD-täkään. Kaikkia. Diginä. Taas pienet pakastepizzat sieltä. Ei sitten. No juoppa se kahvi, kun se on keitetty sulle. Go back to bed, Sam. You're gonna catch a death of cold like that. I'm not cold. Oh, look, Sam, please don't start. I got no intention of dying today. I'm sick of living in fear like this. Every morning I'm terrified that something's gonna happen to you. I know how you feel, Sam. There's a lot of violence out there. But if nobody does anything, it's all gonna go to shit. We're gonna have kids someday. I want to leave them a world that's a little better than the one we got now. But why does it have to be you who's out there risking his life, Tyler? Why couldn't we just go to Florida and work with my family and live a normal life like everybody else? Why do I have to wonder if you're gonna die every day? I'm just not made for that kind of life, Sam. I've been around too much violence all my life to go live some kind of normal life like that. I know you love me, babe. So try to understand me too. No olipas hehkeet aamukeskustelut. Ei vaikuta hyvältä näidenkään meininki. I'm off. Takiko sä nyt väkisin haluat päälle? Se on vaan 10 astetta pakkasta. Catch you later, Sam. Aren't you going to kiss me? Yes, yes. Here, take a little smooch. I love you, Tyler. Minäkin sinua, Sam. Ja panomusiikit soi. Hi, Tyler. Oh, Carl is looking for you. Yeah, I know. So, you ready for retirement, man? Yeah, I'm working on it. Hieno 360 siihen. Jeffrey! Älä muistuttele velasta. Ja ne ite puhuu siitä satasesta. Ei se edes puhu täällä. Hyvä kun toi Jeffrey sanoi, että Tyler ignoraa sitä, mutta kyllähän toikin nyt ignoraa mut ihan täysin. Ai sitten. Hey, Tyler, what do you know? Just the guy I was looking for. Oh, shit. You remember that $100 I loaned you about 6 months ago? I'd really like for you to get that back to me as soon as possible. Kun on anaali toikin tyyppi, kun 6 kuukautta sitten joku 100sen. Jeffrey, don't tell me you're prepared to rule. Kuka jaksaa 6 kuukauden jälkeen 100 itkee? This may surprise you, but yes. So give up the cash before I start to get Katsoo ton sormuksia vielä, niin niissä on muutama satanen kiinni vielä. Yo, let me make you a deal. I'll play you a game of b-ball for your $100. If you win, I'll give you $200 right then. But if you lose, we cool. You'll give me $200 if I win. You got my word, man. All right, you're on. But don't even think about not paying me if you lose, because that... Don't worry, Jeffrey. I'll come by and see you when I get 5 minutes.
Niin haastoin sen koripallomatsiin. The waitress hasn't come in yet? She won't be long. Garrett got the lab results. Shall we go? Alright, let me hang up my coat. I'll be right with you. Okay. See you in a minute. Katoppa sinäkin nyt sähköposti kuitenkin. Penis enlarger. Gain up to 5 inches of sheer pleasure. Nice. Want that bigger. Millions already infected. Install the attached file to prevent the infection of your system. Your friends at quanticdreamsoftware.com. I'm sorry I hassled you with my worries this morning. It was stupid of me. I'm so terrified that something might happen to you that I sometimes forget how important your work is to you. I hope that one day I'll be able to convince you to change your life. I love you. Hyvä tommonen. Anteeksi. Pyydän anteeksi aamusta käytöstäni. Mutta toivottavasti joskus pystyn vakuuttamaan sinut, että et enää tee tuota työtä. Tiedän kuinka tärkeä työsi on sinulle, mutta koitan silti tulevaisuudessa saada sinut pois työsi äärestä. Vähän tommonen pyysin anteeksi, mutta en pyyntänyt anteeksi. Life sentences for 200 peer-to-peer pirates. Jaha. MP3-musiikki latailtu ja jaettu laittomasti. Ja sit saatu elinkautisia. Kova. Code Wave makes new victims. Jaha. China preoccupied by situation in Pakistan. Ihan samanlaiset maailman ongelmat kuin nykypäivänä täälläkin maailmassa. Oisa ne voinut lukea, mutta ei nyt jaksanut lukea. People. Nyt vois muuten olla 5 minuuttia aikaa pelata se korkeusmatsi. Nyt on sun alien juiste. Tää on inhottavinta ikinä painaa tattia samalla pohjaa ja liikuttaa sitä. Tätä ei ole luotu tätä hommaa. Eikä se ole siinä. Hang the coat. No, hang the coat. Jumalauta, noin. Pipokin lähti samalla. Kun otti vaan takin pois päästä. Jumalation. So, what do you want to start with? Coffee Did you cup. find anything on the coffee cup? The only prints we found belonged to the waitress. That's impossible, man. That cup was half empty. Somebody must have drank it. What did Knife. you find on the knife? Got some good prints off it. They matched those found on the fork and glass at the suspect's table. So, the murderer was definitely at that table. Anything on the blade? I'm getting to that. We definitely had blood from the victim, but the weird thing is we also found blood from the killer. What about the pool of blood in the stall? You're not going to believe this. The blood wasn't from the victim, it was from the killer. What was he doing bleeding in the stall? I have absolutely no idea. Were there any prints on the book that was under the table? Yep, and they matched the ones on the fork and the glass. So it was definitely his book. It looked like a fairly old book. Maybe we can get some more stuff out of it. Did you get the list of calls that came through the telephone at the restaurant? Yep. There were about a dozen in the 4 hours that preceded the murder. I'll send you a list by email. So, what do you think about all that? I don't have any explanation for the blood in the stall. The victim could have wounded the killer during a struggle, but it doesn't make sense that it would be in the stall. It's as though the killer wounded himself. Why not? You get clumsy fools in every other profession. Why not killers?
That's kind of a flimsy explanation, Garrett. To each his own, Carla. I do the testing, you figure out the reason why. Thanks for your help, Garrett. Ton takia mä tykkään olla laborantti. Meikä tekee kaikki kokeet ja testit. Ja joku kehittäjä on siinä, että se tekee sitten johtopäätelmät. Ajatustyö on muilla, suorittava työ on minulla. The Park. When Marcus and I were kids, we were inseparable. He's the one who took care of me after our parents died. We kind of grew apart after he became a priest. But he's still the only person I really trust. The only one who might believe that I had nothing to do with all this mess. Jos mun kaveri juoksisi tälleen mua tapaamaan puistossa päättämästi näin, niin mä kyllä sanoisin, että joku on pielessä. 2 years. So tell me what's Näkee toisen, mutta silti tekee tosia ympyröitä jossain 2 metrin päässä. It's like I was possessed in a sort of trance, like I was a puppet on a string. I saw what I was doing, but I was powerless to stop it. My God. I can't believe this, Lucas. Tell me that it wasn't you. You're not capable of something like that. And there's this, too. You cut your wrists? Before the murder, I carved these symbols on my arms with a knife. I don't know if they mean anything. This murder? Exactly how did it happen? Well, after work last night, I stopped at a little diner to get something to eat. I read a book at my table, I think. And after, it's just a black hole. I don't remember anything. Right up until I found myself in the toilets with a knife in my hand. It was horrible. You say that you were in a sort of a trance. What do you mean by that? Are you talking about magic? Or sorcery? Or something like that? Marcus, I don't have an explanation. I'm just telling you what happened, that's all. I'm only certain about one thing. I'm not the one who really killed that man. Were there any witnesses? Did anyone see you? Probably. I got out of the restaurant as best I could. The police still haven't identified me, apparently, but it probably won't take them too long to track me down. While I was doing this horrible thing, I saw something, or rather someone. Was somebody else there with you? No, it was like a sort of vision. I saw a man in the middle of hundreds of candles, and there was this little girl. You saw a little girl? She seemed alone, lost. She asked me to help her. What happened to me, Marcus? What am I supposed to do now? You know me better than anyone, Marcus. Help me. Listen, Lucas, I'm a bit lost here. This whole story is just so bizarre. Maybe you need some professional help. Most cases of possession are known to actually stem from psychiatric problems, and... Marcus, I don't have a psychiatric problem. I'm not crazy. I am a priest, Lucas. The fact that you have taken a life is a very serious matter. I told you that it wasn't me, Marcus. All these years and nothing's changed. You still never listen to me. Lucas, don't ask me to make a choice between my faith and my brother. I'm not a murderer, Marcus. You're the only person I can trust. I'm just asking you to believe me. Very well. I'll do whatever I can for you, but I can't do anything that goes against my beliefs. Look, I need to get some answers. I'll call you. Here. You need this more than I do. Marcus, you know that I don't believe in all that. Lives +1. Markus, saat kyyneleet mun silmiin. Vaikka tässä tapauksessa oli Lukas, saat kyyneleet mun silmiin. Nyt Markus, kato tänne päin, tää saa kohtauksen. I need to save that kid. That kid. He's gonna slip on the ice. I've gotta stop him.
cop in the restaurant. If I don't do something, the child will die. If I do something, the cop will recognize No eikö noi poliisit voi pelastaa sitä, kun ne on tossa kohdalla? There he is. He's lost consciousness. Quick, I've got to go back up before I run out of air. On hankala saada tonne ihan täyteen asti. Se on varmaan tarkoituskin. Ihanasti osissa tehdään tää. Pitääkö sitä elvyttää vielä? Voi paska. Mä olin lähdössä pois jo. Patrol 324. Kid just fell into the water. Send an ambulance right away. Man, what courage. The kid would have died. That guy's a hero. He dove into freezing water to save the kid. The kid never would have made it out of there without him. The cop recognized me. We both knew it. It's hard to say why he didn't turn me in. Maybe he decided I was even. I had taken a life and given one back. Nothing really changed for me. I was still wanted for murder by the police. But when I left that park, I knew I could look myself in the mirror again without cringing. Lucas Kane, Carla Valenti, Tyler Myers. Carla Valenti. Putinin näköinen obduktiotyyppi. Okay, we're going to get started. If you prefer, you can wait outside. I'd rather stay here if you don't mind. I've studied some medicine. I've seen dead bodies. Oh. As you wish. I've seen dead bodies, kun on 6. aistinainen. No apparent hematoma on the body. Get ready. 2 broken fingernails on the right hand. Failed! Miten niin? Hematoma on the back of the cranium. Ihan saatiin painoa oikealle. No nyt meni päin vittua. Painoin todellakin väärään suuntaan. Miten toi on failed koko ajan? Mitä? Painoin ihan salettiin oikeet. The stabs seem to have been delivered from the front and moved from left to right. Hei, great, se hyväksyi jonkun. One stab neatly cut the aorta, and the other 2 cut the left and right coronary arteries. He really didn't have a chance. The blade slipped right through the ribs to cut the arteries. It was definitely the knife wounds that caused his death? Yes. The 3 arteries leading to the heart were cut. The heart was literally disconnected from the rest of the body. Do you think the killer had some knowledge of anatomy? It's not impossible, but I doubt that someone who understood human anatomy would do this. You'd really have to be deranged to want to provoke a slow and agonizing death in this manner.
Puhupa se hiljaa. I saw a case like this once before. It was a while back now, in the 90s, I think. Exactly the same. 3 stabs around the heart, each one cutting a main artery. It really struck me at the time. I wondered how such a thing were possible. It was the, what was that name again? Karsten or Kirsten, something like that. Kirsten. Yes, that's it, Kirsten. You know about that case? Not yet. But I'm sure as hell gonna find out. Vähän nyt meni toi pieleen mutta mä tein ihan salettiin muutaman oikein ja tää ei hyväksynyt niitä. Niin. Sinne meni sen mielenterveys sen naisen. I was burning with fever. I was shaking all over. The migraine was back and drilling holes into my brain. And to top it off, I couldn't keep enough food down. My body seemed to be fighting against something, but I still didn't know what. Siis mä en käsitä. Näillä voi kuivata käsiä. Ja naaman voi pestä. Mut kusemisen jälkeen ei voi pestä käsiä. Sä oot koittanut tehdä realistista. No on se varmaan aika realista. Tuskin kovin moni mies vessassa käynnin jälkeen pesee käsiä. Ainakaan mitä sairaalassa työskennellä sekin on kattonut. Mutta olis nyt voinut käsienpesymahdollisuuden edes laittaa. Gotta just live my life no matter what. Don't raise any suspicions. Despite the state I was in, I decided to go to work as though nothing had happened. Mikä on mun cubicle? Jeesus, miten huono kamerakulma. Onks tää mun työpiste? Ei. Mikä toi punainen piste tuolla on? Onko se mihin mun pitää mennä? I'm in charge of computer maintenance in the Naser and Jones bank. Oh. I share my office with Warren. Tää oli mun työpiste siis. Okei. Jutellaanko vähän? Do you know what time it is? What's wrong with you? I had a little problem on the way back in. I had to go back home and change my clothes. Se on vakuuttavaa. Get ready, voi jumalauta. Nice! That guy is so bizarre. He gives me the creeps. What'd you say? What? You were saying something? No, I didn't say anything. Are you sure you're all right, Lucas? I heard something, as though I could read his mind. Siellä oli se risti juttu. Kannattaako tuota kuvaa katsoa? Laskee mielialalla kuitenkin. No katsotaan. Tiffany and I. About 2 years ago, I guess. I haven't been able to throw it away yet. Oh. En ehtinyt dataa. Lucas Kane. Hello, Lucas. Oh, hello, Tiffany. I left a message on your machine last night. I'd like to come and pick up some stuff at your place. Could I come over tonight? I should be back home around 8 o'clock tonight. Okay, it won't take too long. Are you doing okay, Lucas? I gotta let you go. I'm doing a thing here. Bye.
Ei. Look out, the cup. Lucas, is there a problem? No, I just thought... Hell yeah, there's a problem. It's seemed you. So real. I saw that coffee cup fall. Murder. Lucas? You okay? Yeah, I'm fine. Hello? Yes, sir. We'll get on that right away. Station 62 is down. I'll go. No, forget it. I'll handle it. Whatever you say. It happened. Just like I'd seen it. Like the cop in the apartment. Is it possible that I can really see things before they happen? Okei, jotain pölypunkkeja. Cool. Move. Se menikö ihan vittuiksi? Onneksi tässä saa tehdä vähän virheitäkin. Oi! Ei vieläkään. Oh. Täytyy myöntää, että pelin ongelma on kyllä tosi paljon se. Woe to he who sees both sides of the snake.
että tossakin kohtauksessa mulla ei mitään hajua, mitä tavalla tuossa tapahtui tuolla videomuodossa, kun mä keskityn niin paljon noihin, mitä pitää painaa. Hey, you've hurt yourself. You're Niin. bleeding. I gotta go. Sä et I niinku didn't have the slightest idea what had happened. pysty seuraamaan, mitä tuossa pelissä tapahtuu, kun sä nyt keskittyy tuohon quick time-eventtiin. Jonkun pitäisi olla vieressä kertomassa sulle koko ajan, että mitä tapahtuu. Vähän näkee siinä jotain, että se ottaa jotain vaahtosammutinta käteen ja hyppii menemään, mutta no niin kuin muuten, niin kaikki keskittyminen menee niihin napin painalluksiin. We have a computer program to help us. You'll see, it's really simple. It's kind of like a video game. Have you ever played a video game, Mrs. Morrison? No. It doesn't matter. You're gonna do fine. The most important thing is to try to remember exactly what happened. The program consists of several types of facial features. You scroll through them until it looks like the man you saw. You understand? Yes. Well, I think I do. Okay, let's go. Now, is this the face? Ei, mun pitää vielä selektiä painaa. No, that's not quite him. No problem. We'll try again. Now, concentrate. Mä haluan, että se piti painaa niinku aina hyväksyä yksi tommonen osa. Mä en muista yhtään minkälaiset silmät siinä oli. Laseja siinä nyt ei ole. Pitää ottaa kulmakarvat ehkä. Mistä kulmakarvat muutetaan? Mäkään muista mikä ne suukas siitä. Kulmakarvat tulee nenästä. Eikö sitä Lukasilla ole aika semmoset vähän nypityn näköiset? Kun ne nää? Enkä muista yhtään mitä se Lukas näyttää. Siinä on vähän semmoset kapeet silmät. Ei noin kapeet. Olisiko ne noin? Ei tosiaan ole tommosta. Eikä näytä sitä Lukasilta yhtään. No, eipä nää ikinä näytä siltä niin kuin pitäisikö. Kyllä se enemmän tommonen. Now, is this the face of the person you saw? Yes. Yes. At least, that's how I remember him. Thank you very much for your help. 50-75%, fairly similar. Ois pitänyt ottaa ne kapeammat kulmakarvat. Ois saanut enemmän. Mä oon ihan varma, että noi kulmakarvat ois pitänyt olla ne ohkaisemmat ja suu oli erilainen. Joo, kulmakarvat ois pitänyt olla tommoset nypityn näköiset terävät. I felt empty. After what happened at the office, I began to wonder if I wasn't going nuts. I'm so totally exhausted that I can't fall asleep. I'm afraid of the dreams I might have. I wander around the room a little. I guess I'll go to sleep when I can't keep my eyes open any longer. Ei varmaan, no katsotaan TV:t. Mietin, että ei varmaan kannata, mutta let's see. A man dove directly into the frozen water at Central Park today to save a child who had tumbled in by accident. The young boy was successfully resuscitated and will completely recover. His courageous rescuer disappeared before the ambulance had even arrived, apparently a case of a reluctant hero. The investigation continues into the recent murder which took place.
Kiva oli kuulla, että uutisoivat siitä, että pelasti lapsen, mutta ei enää kuunnella siitä murhakeisistä mitään. Miksi on aina ikkunat auki? Tää on 10 astetta pakkasta. Soitapa vähän guitar. I gotta turn the amp on first. Vähän vinon näköinen toi otelauta. Tää on vähän mutkalla. Katsokaa sitä. Kierretkin menee ihan miten sattuu tosta tallojen päälle. Amp päällä. Vanha kun on vahvistimen päälle istuminen. Cool blues bossa. Miksi sä osaa ottaa heviä? Get ready. Tää tuntuu ihan niin kuin mä soittaisin oikeesti kitaraa. Onkohan tää anteeksi antavampi normaalia tää moodi? Vai vaikuttaako tähän moodiin mitenkäs se vaikeusaste? Oho. Typerä kun jos tekee mokan, niin toi soitto kuulostaa silti täydelliseltä. Ei paljon pitkitetty tätäkään videopeliä. Tai minipeliä. Joka toinen on aina toisesta laatikosta, joka toinen toisesta. Tavallaan niinku tossa lopussa kun sen tajus, että helppo katsoa aina. No eiköhän se ollut siinä, saatana. Just sä heviä osaa soittaa. Ja jatketaan. Saamutappa se vahvisti. Tästä pitää väliä silläkään. Kun se on sitä viunaa, niin joko sä voit hakata säkkiä, muitakin kuin omia säkkejä. Kotot se pystyy hakkaamaan säkkejä. Kauheen nopea. Pakko koettaa saada tätä mielialaa vähän ylemmäs. Jumalauta, mitkä action-musiikit. Jumala, mitä tää tekee, jotain Naruto-potkuja. Miten se käsi voi sattua, kun se koit tehdä hyppypotkua? No, tämähän on kunnon ninja. Nyt Nickelback meno, ei jumalauta. Kaikki pistes on tommosia. Mineen ala. Eiköhän se säkkiä jo hakattu. Voisiko ne olla yhtään pitempiä nämä minipelit? Ei tommonen poispäin selän kääntäminen ja kävely tolleen niinku. Tu säkki, yeah! Mitä helvettiä? Something is changing inside me. I'm stronger and quicker. My God, what's happening to me? No. Se oli semmonen se. Nyt sitä viinaa, no niin. Ai että. Ja veikkaan, että sitä juo jatkuvasti, eli ehkä ei tule koko aika plussaa. Ja duck soup. Syödä tää ei vissiin halua ikinä. Ei välttämättä ole nälkäkään, mutta... Onko mölöö vielä? Ota vähän mölöö. Viinaa ja mölöö.
Nice. No, ei oo heti ihan suicidal thoughts. Mä vihaan tätä kamerakuumaa ja ohjausta. Jos tässä on tää kamera, mitä sä pystyt itse ohjaamaan, niin miksi tässä pitää olla tämmöiset kunnon vaihtuvat kamerakulmat myös? Käydäs kussuukaan ennen kuin Tiffany tulee. Mikähän toi tehty semmoista kusikaarta näkyviä tosta harveista? Tää pesee kädet! Ei pesekä, se pesee naama. Hetken luulin, että se pesee kädet jo. Paskan marjat. Mitäs muuta täällä voi tehdä? Musiikkia voi vissiin laittaa soimaan. Oh yeah! Lähdetään katsoa ykkösbiisi nyt. Onks tää se, mitä tää soitteli tossa äsken? Jeesus Kristus entä? Onks samat setit? Pitäisikö se ottaa migreenilääke? Kill Lucas mixing pills and alcohol. Mitä? Kill Lucas mixing pills and alcohol? Ei se noin voi toimia. Joku yksi migreenilääke ja yksi viskipaukku, niin tapat tätä. Mitä vittu? No, onpahan semmonenkin achievement saatu. Joudutko mä mennä ne kaikki minipelit uudestaan? No tuli pahan kokeiltua, mitä tapahtuu, kun ottaa viinaa ja lääkkeitä. Instant death. Nyt kovin aitoa, mutta no. Mitä opimme tästä, lapset? Älkää yhdistäkö viunaa ja pillereitä. No niin, soitais vaikka bluesia nyt sitten. A blues. Sitten on jo mutkalla toi kitara tosta strummauskohdasta. Tää on paljon helpompi tää bluesi. Nyt kuuluu semmonen pieni epäonnistuneen soiton äänikin. Eiköhän se samaa bluesikomppia nyt veivattu jo hetki. Blues-opetus. Kuulosti ihan niin kuin olisi tullut blues-opetus jo. Mut ei tullut. Oli hyvä. Mitä? Lopetan nyt se. Eikä edes osannut tehdä blues-opetusta.
Thank you. Thank you, Mr. Guitar Performancer. Hienosti soitettu. Laita ovi kiinni. Niinku ikkuna kiinni. Noin. Ihmekkä, että sulla on moraali alhaalla, kun on niin kylmä koko. No niin, ja sit piestään tää säkki paskaksi. Tää on nyt äkäne. Miksi ne pitää välähtää pois niinku päältä välillä noitten tolle, että ne katoo? Miksi ne ei voi pysyä siinä koko ajan? Tää antaa onneksi tosi paljon anteeksi tää pelimoodi. Sitten megapotku. Dang. Something is changing inside me. I'm stronger and quicker. My God, Yeah, I'm stronger than yesterday. Ba, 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 da, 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 da. Ja niin edespäin. Sitten mögöt. Viunasta tuli +5, mutta saaks migreenilääkkeestä enemmän? Käydään kokeilemaan. Eli nyt ei oteta viunaa. Haetaan se bonusjuttu sieltä. Voisiko tähän nyt ilmestyä ne kaapin avaamista? No niin. Dun, dun, dun. You have no new messages. You have no new messages. Kusella pitää käydä. Mikseiköhän tää helpota oloa? Jos on mennään kauhean kusihätä, niin kyllähän se vähän mielenterveyttä tuo, kun saa päästettyä paineet pihalle. Kyllä se kato. Kyllä se nosti. Mä en huomannut viimeksi. Hyvä. Hyvä käydä pisulle. Sitten. Noin, vähän kusivettä naamalla. Hyvä. Sitten laitetaan nickelbackit soimaan, tai mitä ikinä se onkaan. Hop. Ikkuna kiinni. Blup. Sitten otetaan lääkkeitä. Nyt ei ole viinaa pohjalla. +10. Viinasta sai vaan +5. Hei, siitä on kadonnut se kirja, se musta. Se on vaihtunut. Tossa ei enää ole sitä Cobain-kirjaa. Ja tossa ei ole sitä Sartren kirjaa. Miksi tää on tehty tolle, että tossa vaihtuu noi kirjat? Onko se tämmönen vähän niinku Easter egg-tyylinen juttu? Näinhän mä olisin voinut katsoa sitä Cobain-kirjaa, mutta koska mä en osannut tehdä noin vielä silloin, ei tullut katsottua. Mut miksi toi katsoo koko ajan tätä perheportrettia joka päivä ja saa sitä miinusta? Käsittämätöntä. Ihan käsittämättömän ruma taustakuva täällä myös. Ja miksi tää on joku tommonen 3 kameran tietokoneseuranta? Video games notch up new victims. The investigation into the carnage at the Chicago High School has made significant progress over the last few days.
Several dozen violent video games were found in the room of the two adolescent killers. Ja joku kouluampumiskeissi ja videopelejä syytetään. The investigators are in no doubt about the link with the killings. These video games are extremely violent. Easily influenced adolescents try to reproduce the same scenes in real life, a policeman is reported to have said. Going to demand a law forbidding all video games for players under the age of 18. The responsibility of the arms dealer who sold them the weapons is not in question. The problem is not the availability of weapons, declared a spokesman for the National Gun Owners Syndicate. Every American citizen has the right to buy and bear firearms. The real problem is those video games. They are a veritable threat to our youth. Kovaa vittuilua jenkeillä. More snow. Ja Pakistan uutinen edelleen. Todella futuristisen näköinen tietokone. Tämä on jotenkin outo, kun siellä töissä niillä poliiseilla on tosi futuristisen näköinen näppäimistö, mutta näyttö on aika basic. Täällä on taas tosi futuristisen näköinen näyttö, mutta näppäimistö on tommonen old school. Ja tää peli ei niinku oikein tiedä, että haluaako tää olla jotenkin futuristinen vai haluaako tää olla vaan tavallinen. Ja vaatteet päällä nukkumaan, voi jumalata. Ihan tolle muumio-asentoon vielä. Sitten vaan silmät kiinni ja uni tuli. Batman sanoi pusi pusi. Tydytty. Tiffany. Aamiainen Tiffanylla. Ei tapahdu nyt, vaan tapahtuu illallinen Lukasilla. My stuff. I hope I'm not disturbing you. No, I'm just a little bit sleepy. Come in. Muuten mä en tehnyt poskista tommosia yhtä lommosia siihen. Ja täällähän on sänkikin, kyllä täytyy myöntää. Mä en tehnyt yhtä lommosia noista poskista. Kun tehtiin sitä tunnistuskuvaa. Se oli sänki, jos pitänyt saada siihen ehkä. Mutta ei sillä mun mielestä sänkeä ollut silloin, kun mä tein rikoksen, vai oliko? No. Eipä sillä enää mitään voi. Ei sillä mitään väliä, jos se meni sinne. Se oli 50-75 kuitenkin. Otatko viunaa? Want something to drink? I think there's still a bottle of gin laying around in the kitchen somewhere if you want. Yeah, I'd love some. Kato. Mäpä käyn hakemaan. Sullakin on tosi huono ryhti. Ei sillä, että itellä käys, mulla on ihan paska. Mutta siis hyvä huomata, että videopeleissä niin on myös yhtä huono kuin itellä oikeassa kanssa. Mä en voi ottaa tätä viunaa, koska mä oon vetänyt lääkkeitä. Että pahoittelut siitä, Tiffany. Pesti heiluu noin sormet tossa kädessä, mikä pitää tätä kiinni. Tää pitää niinku etusormella ja peukaloa tosta kiinni ja muut heiluu. Thanks. So, how's life? I'm pretty swamped with work at the hospital right now, and I'm not completely moved in yet, but I'm doing fine. I'll go and get your stuff. It's just 2 boxes. I'm not sure exactly where they'd be now, but they shouldn't be too hard to find. They've got my initials on them. Okay. Se mulla on laatikoita. Täällä. Ei. Hyvän näköistä touhua taas. Käänny nyt. Siinä on toinen. Tuossa. Ole hyvä. Sitten. Tuolla on toinen TH. Hyvä, ettei ole jäänyt jynkyt auki tuohon näyttöön kuitenkaan. Siis kattokaa nyt. Jos mä lähden tästä ruudusta, näin, juoksee, ja mä painan oikealle alas, että se kääntyisi niinku
tälleen oveen päin. Pitää aina päästä pois toi. Tosi huonosti tehty liikkuminen. Here they are. I think that's everything. Is everything okay, Lucas? You look stressed. I've got some big problems right now. I can't really talk about it, but it's fairly serious stuff. If there's anything that I can do for you, Lucas. Man, I wish there was, but no. Thanks for offering, though. Are you with anybody? I'm sorry, I shouldn't be asking you that. No, it's okay. I don't mind. No, I'm still alone. Mä ymmärsin ihan väärin koko ton jutun. Mä luulen, että tää sanoisi, että mä haluan nyt hetken aikaa yksin. Hey, I miss you, you know? I miss you too. Mä haluaisin sanoa, että Still playing? älä sano, että ala soittaa. I really haven't even thought about it lately. Play a couple of notes for me, will ya? En soita. In memory of the good times? Okay, sure. Hyvä. Ei oo ollut kyllä mielessä soittaa vähän aikaa. Just 5 minuuttia sitten rämpytti jotain bluesia. Saatana 200 tuntia. Niin mä käsitin sen sillä, että ois sanonut sillä, että no mä oon hetken aikaa yksin, että voitko lähteä kotiin laatikoiden kanssa. Mutta no. Tämähän meni everything went better than expected. Vissiin. Joo, katsoppa tosta, kun mä otan tämän mutkalla olevan kitaran ja pistän tätä sointuja ilmoille. Niin. Jaha. Ei tehnyt mitään säätöjä vahvistimeen ja yhtäkkiä tulee tämmöstä greenia soundia sieltä. Muutenkin kuulosti tähän nailonkielisiä kitaraa soitetulta. En toki tiedä mikä sitten efektit tuolla tässä vahvistimessa on, mutta tuskin kovin ihmeellistä. Kaunis kappale, ei siinä mitään. Vitsi kun taisi alkanut soittaa jotain Nickelback-tason paskaa tässä. Olisi ollut kova. Sillä muistellaan vähän hyviä aikoja ja sitten jotain Amerikka-paskaa. Oho! Sori. Nyt lähti lapasesta. Aloin fiilistellä. Jotain tuollaista post-grunge. Musaa, kun olisi alkanut tuossa soittaa, se on tosi romanttista. No voi joo. Niinku toi. Joo, mites vaan lähet eikä pussailla nyt, jos me on erottukin. No olisiko sitä pitänyt pussata? What the fuck, -20 tuli. Olisiko sitä pitänyt pussata ja sit saada plussaa itelle vai mitä tapahtuu? No, siitä tuli -20 heittämällä. Ptang! I'd be lying if I said I didn't want to. Maybe it was better this way. After all, I had no idea what was going to happen to me in the next 24 hours. What could I offer at this point to a girl like Tiffany? By letting her go, I was protecting her. I went to bed. There was nothing else for me to do but try to sleep and find out what tomorrow was going to bring. Ei muuta kuin taas nukkumaan. Ja silmät kiinni. Kohta voisi lopettaa tehdä ruokaa. Pitää mennä tehdä makaroni myös alusta asti. Ei jumalauta, tää näyttää jotain quick time eventiltä.
Aina saa olla sulkemassa näitä ikkunoita. Tietokone aukes. Aha. Mä ajattelin, että sieltä olisi voinut katsoa, että onko siellä ilmestynyt jotain jännää. Jos se on itekseen auennut. Voiko laittaa nickelbackia soimaan? Ei vaan. Ei paska. Älä nyt sinne lähde kävelemään. Voi hemmetti, mä vihaan tätä. Ei voi mennä vessaan edes. Jätkä ei saa omaa oveensa auki. To the balcony. Sekin ovi oli auki. Jaa, kappas. Onko ulko-ovi auki? Ah. It's the little girl. Little. Taas nähdään painajaisia. Vai oiko se painajainen? She seems so real. I must be losing my mind. Oiko se painajainen vai oiko se taas semmonen enneuni? The cemetery. Gymnasium. Gymnasium. Tähän voisi olla aika hyvä lopettaa, mä veikkaisin. Rather than answering any questions, it just added new ones. Did the murderer intentionally give the victim a slow, painful death? Is there any link to the mysterious Kirsten case? Mikä kyhmy tuolla Tylerilla on selässä? Onko se joku iso kasvain siellä? This training session with Tyler is just what I need. I need to cleanse my spirit and just breathe a little. Damn, you look a little out of it, Carla. You sure you're cool? I'm fine. Why wouldn't I be? Okay, let's warm up a little then go for it. Let me know when you're ready. Okay, sounds good. Okay, sounds good. Tähän on hyvä lopettaa. Tääkö ei toimi ohjaimella tää valikko? Okei. Okay. Outoa. No, ei se mitään. Se oli ensimmäinen osa tämän pelin läpipeluusta. Nyt näkemiin. Ihan hauska peli. Quick time eventit, mä kyllä tykkään niistä, vaikka moni vihaa niitä, mutta tää on nyt vähän tuommoista, kun toi pelkkää quick time eventtiä koko peli, ja noin minipelit on ehkä vähän pitkitettyä, mutta katsotaan, miten tää unfoldaa tulevaisuudessa. Mut nyt ruokaa tekemään.